Oikeanlaista kemiaa. Vamoksen urapalveluista. Moni työnantaja pähkäilee saman asian kanssa. Mistä hyviä tyyppejä? Toisaalla nuoret pohtivat, mikä ala oikeasti kiinnostaa ja mistä niitä töitä löytyisi. Me Vamoksessa välitämme luoksesi innostuneita nuoria, joita et muuten tapaisi. Kuinka onnistumme? Tässä 4 keinoa. Ensinnäkin, välittämisen ammattilaisina välitämme nuorista muutenkin kuin työllistymislukuina. Olemme nuorelle uravalmentaja ja kumppani matkalla. Tunnemme hänen kiinnostuksensa ja tuemme unelmien toteuttamisessa. Näin emme harrasta hakuammuntaa, vaan tarjoamme kiinnostunutta tekijää. Toiseksi, Vamos välittää nuorten lisäksi myös teistä. Yhteistyö kanssamme on vaivatonta ja riskitöntä, sillä ponnistelemme työnantajankin hyväksi. Tuemme siinä, missä tarvitsee. Yhteistyön tavat pohjautuvat aina työnantajan tarpeisiin. Kolmanneksi, olemme käytettävissä niin kauan kuin tarvitaan, myös mahdollisen työsuhteen alkamisen jälkeen. Neljänneksi, supervoimamme on kemian tuntemus. Saamme ihmiset kohtaamaan toisensa ihmisinä ja viihtymään yhdessä. Tavoitteemme on, että työnantajana löydät motivoituneen tyypin, joka haluaa töihin juuri teille. Kokemusten mukaan yhteistyö Vamoksen kanssa svengaa kuin toimari pikkujouluissa. Vamoksen työntekijät paitsi matchaavat teidät ja nuoren, myös tarjoavat tukea molemmille. Jutellaan lisää. www.vamosnuoret.fi